Lämpimästi tervetuloa kaikki kuulijat tähän webinaariin. Tänään jutellaan siitä, miten yritysten pitää valmistautua siihen, kun alkaa olla yhä vaikeampi tunnistaa, missä menee ihmistyöntekijän ja digitaalisen työntekijän raja. Ja tämän näköinen konklaavi on tänään täällä keskustelemassa. Mä oon Janne Pihlajamäki ja mukana mulla on Jouni ja Lenni. Lyhyet tunnelmat, Jouni, aamuun. Sä tulit suoraan koulutuksesta, niin miten koulutus meni ja mistä pidit, millä fiiliksillä? Kiitos. Koulutuksen pito oli ihan kivaa hommaa. Sanotaan, että tähän menee rutiinilla. Aikaisemmin tykkäsin sanoa, että palaverista toiseen, niin nyt mennään koulutuksesta webinaariin, niin mikä se hauskempaa. Yes. Ja mites Lenni, sä tulit teille Fuengiroolasta ja nyt paukku pakkasiin tänne, niin millä fiiliksillä? Mä itse asiassa huomasin, että mä ehkä nautin kylmästä ja pimeydestä silloin, kun on sitä vastapainoa ajoittain saatavilla. No niin, hyvä kuulla. Hei, mennään pidemmittä puhetta asiaan ja oikeastaan Lennille jatkokysymys, kun tässä suunniteltiin tätä webinaaria, niin sä hirveän kivasti tiivistit sen, että miksi tämä aihe on tosi tärkeä, mistä me tänään jutellaan ja miksi siitä pitäisi ihan kaikkien kiinnostua, niin haluaisitko sä jakaa sen myös kaikille kuulijoille? Joo, kyllä, kiitos Janne. Eli tämmöisen pienen tarinan tai anekdootin kautta lähestyisin asiaa. Me ollaan yrityksissä ihan uuden asian äärellä. Me ollaan totuttu siihen, että kun tarvitaan tähän lisää hommia, niin tarvitsee palkata työntekijän. Kuvitellaan, että meillä on Lars, joka tekee taloushallintoa, tekee myyntireskontraa, ostoreskontraa. Larsilla lähestyy kesäloma, vähän huolestuttaa, miten ne omat työt siellä sujuu, vähän on ruuhkaa tässä ja näin. Hän kääntyy Lisbetin puoleen, joka johtaa taloutta, pyytää, että palkataan tähän kesäharjoittelija jeesiksi. No perinteisesti näin on tehty. Palkattu harjoittelija, treenattu hänen kanssa hommia ja sitten toivottu, että kaikki sujuu. Mutta nykyään Larsilla onkin mahdollisuus saada tekoälyagentti tekemään ne samat työt, mitä harjoittelija olisi tehnyt aiemmin. Joten Lisbetin pitäisi miettiä siellä, että tarvitaanko me ihan oikeasti tänne ihmisharjoittelija, vai ostettaisiko me ne samat työtehtävät piuhaa pitkin tekoälyltä. Ja tämmöisiähän meillä ei ole organisaatioissa, tämmöisiä päätöksentekoja ja valintaan ei ole käytäntöjä. Niin, eli voisi ajatella, että pitäisi hetkeksi pysähtyä, kun tulee se resurssitarve ja arvioida, että mennäänkö vanhalla vai pitäisikö miettiä asioita uudemman kautta. Kyllä, eikä se ole pelkästään tuo resurssitarvepuoli, vaan myös se, että jos siellä tulee ihmisharjoittelija siihen Larsin rinnalle, jos hän käyttäytyy jollain tapaa poikkeavalla tavalla tai tekee outoja asioita, niin yrityksillä on keinot puuttua siihen. Nyt jatkossa, kun sinne tuleekin agentti, niin kun se käyttäytyy poikkeavalla tavalla, tekee outoja asioita, niin onko yrityksillä keinoa puuttua siihen? Kyllä. Syvennytään tänään tähän teemaan tarkemmin ja oikeastaan aasinsiltana lyhyesti pari sanaa myös meistä webinaarin pitäjästä Astulabsista, niin oikeastaan tämä Lenni, tämä haastetta ja se asia, minkä äärellä nyt ollaan, niin kuvaa hyvin sitä tämän päivän niin kuin tilannetta, että mikä se suurin haaste siinä tekoälyssä on, että ei se ole pelkästään se teknologia, vaan että miten se saadaan vietyä osaksi arkea, muutettua sitä ajattelua, muutettua sit niitä prosesseja, mitkä kuitenkin ohjaa niitä meidän päivittäisiä valintoja. Ja Astulabsista vielä muutama sana. Tässä on vähän maistiaisia meidän palveluista. Me luodaan tekoälykyvykkäitä organisaatioita, ollaan uniikki kombinaatio johtamis- ja teknologiaosaamista ja oikeastaan semmoinen anekdootti, että meidän asiakkaat ei enää etsi yksittäisiä työkaluja tai yksittäisiä ratkaisuja, vaan ennen kaikkea sitä, että miten saadaan tekoälystä mitattavia hyötyjä. Ja me nähdään, että tullakseen tekoälykyvykkääksi organisaatioksi pitää kahden asian toteutua. Pitää saada ihmiset mukaan muutokseen, aktivoitua ihmiset mukaan kehittämään omaa työtänsä uudesta näkökulmasta. Ja sitten toinen, mikä pitää kulkea koko ajan samaan suuntaan, on se punainen lanka, se hallinta, jotta siinä tekemisessä on selkeä määrämuotoinen ote. Ja tänäänkin, kun jutellaan hiukan enemmän hallintamalleista, niin haluaisit sä, Jouni, vaikka avata, että mistä hallintamallista oikeastaan kyse ja miksi semmoinen tarvitaan? Joo,
mielelläni. Tämä on semmoinen, mitä mä näen tai olen nähnyt tosi paljon asiakaskentässä, mutta myöskin jos mä pelaan edeltävää urapolkua, niin tämä on semmoinen, mikä koskettaa mua tosi vahvasti. Eli ihan ensimmäisenä, Janne, siihen, että minkä takia tämmöistä hallintamallia tarvitaan. Mä olen tykästynyt termiin agenttiviidakko. Mä en muista, kuka käytti sitä ensimmäisen kerran. Olen kiitollinen termistä, kiitos siitä. Mutta tosi paljon on sitä, että kunhan lähdetään tekemään jotakin, halutaan ottaa niitä ensimmäisiä askeleita. Se on totta kai mitään ei tapahdu, jos mitään ei yritetä tai kokeilla. Mä oon tosi vahvasti itse esimerkiksi tämmöisen PDCA-kulttuurin puolesta puhuja, mutta jokainen pystyy ennustamaan, että jos me tehdään nopeasti iteroiden, kokeillaan uusia asioita, niin kelataanpa puoli vuotta eteenpäin ja katsotaan, että kuinka moni osaa sanoa, että mitä nämä kaikki agentit tekee. Tai jos me kelataan 2 vuotta eteenpäin, montako vanhaa agenttia meillä on, mitä kukaan ei uskalla enää poistaa, mitkä kerryttää ehkä laskua ja muodostaa riskejä toiminnan kannalta. Nimenomaan tämä on se, mitä niin kuin pyritään hallitsemaan, mitä koitetaan saada semmoinen kestävä pohja sille, että olisi hyvä runko, minkä päälle rakentaa. Itse asiassa korostuu nimenomaan, kun teknologia on tämmöistä kuin on. Eli tekee ihan aitoja kognitiivisia tehtäviä, koska aiemmin, jos meillä on ollut jotain, sanotaan open source, ohjelmistokilkkeitä tai pieniä skriptejä auttamassa työtä siellä täällä, niin se ei ollut niin vakavaa. Että jos sinne jää joku vanha, tavallaan unohdetaan poistaa tuotannosta joku skriptikilkä. Mutta nyt kun on tämmöisiä työkaluja, jotka tekee ihan aitoja ihmistöitä, niin ne on suurempi ne riskit, mitä siellä on. Koska eihän me esimerkiksi, mitä tuossa alussa käytiin Lars Lisbeth esimerkissä, niin eihän me kesätyöntekijöillekään tehdä niin, että jätetään niille kulkuluvat ja oikeudet ja tulkaa ja menkää niin kuin haluutta. Joo, ihan hyvä kiteytys. Ja tässä on vielä ehkä tiivistelmä siitä, että mikä me nähdään, että mikä se hallintamallin tavoitteena on. Eli jo tässä markkinointi-ilmoituksessa, kun webinaariin markkinointiin, niin tuotiin sitä esiin, että pitää olla ketterää, mutta kuitenkin pitää olla hallittavaa samaan aikaan. Ja semmoisia arjen esimerkkejä, mitä mä itse huomaan paljon, niin myynti-markkinointi-ihmisten kokemus on se, että helposti, että IT kieltää kaiken ja Copilot on ainut sallittu, mitä saadaan käyttää. Ja sitten kääntäen, niin jos mentäisiin vaan myynnin ja markkinoinnin ja sen hypen mukana, niin se niin kuin turvallisuus ja vastuullisuus niin jäisi helposti niin kuin herkemmälle huomiolle. Ja sitten oikeastaan yksi semmoinen ajatus, vähän täydennän edellistä ja tätä slaidia, niin semmoiset yksilötason agentit, nehän on tosi niin kuin helppoja sinänsä. Ne harvemmin lähtee niin pahasti lapasesta, mutta sitten jos ruvetaan miettimään tiimitason agentteja, mietitään vaikka prosessitason tekemistä, että joku prosessipalanen haluttaisiin ulkoistaa agentille, niin silloin se on erittäin merkityksellistä, että homma säilyy kontrollissa. Entä jos ei ole vielä päästy niihin autonomisiin agentteihin tai perus Copilotista ChatGPT:stä pidemmälle, niin onko tämmöinen ylipäätänsä niin kuin tarpeellinen, mistä me tullaan kohta puhumaan? Mun on siis ehdottomasti on tarpeellinen. Mun on pakko tarttua tähän, mitä Jouni sanoi, että yksilötasoagentit harvemmin lähtee lapasesta, se on varmasti näin, mutta henkilöstöjohtamisen näkökulmasta lapasesta voi lähteä se, että jos jokainen tekee yksilötasoagentteja ja työaikaa organisaatiossa vapautuu, sanotaan 3 henkilötyövuotta, niin jos mä en puutu siihen millään tapaa, jos mä en allokoi siitä samaa vapautunutta työaikaa johonkin uuteen, tai jos mä en vähennä kustannuksia leikkaamalla käytössä olevia henkilötyövuosia, niin silloinhan mulla on vaan tuplakuluja. Mulla on sekä se palkkakulu että ne agenttikulut siellä päällä. Että siinä mielessä voi lähteä lapasesta. Se on ihan totta. Todennäköisesti leikataan Jannen kysymystä myöhemmin vielä webinaarissa.
Niin kun, no, palataan myöhemmin siihen Jep. vielä. Hyvä. Mennään varsinaisesti päivän pihviin seuraavaksi. Eli tässä on hyvin kiteytettynä se meidän käyttämän hallintamallin rakenne, eli millaisista pääpilareista se koostuu, minkälaisia eri tasoja siellä tulee ottaa huomioon. Niin haluaisitko Lenni vaikka avata, että miksi me ollaan päädytty tämmöiseen malliin kuin me ollaan ja mistä tämä on niin kuin meillekin kehittynyt tämän muotoiseksi, niin kuin, miltä se näyttää nyt tänä päivänä? Valtavan laajan kysymyksen heitit ja odotat helppoa yksinkertaista vastausta, jota ei ole välttämättä tarjota. Tämä on kooste best practice, siis parhaista käytännöistä, joita maailmalla on havaittu, että millä saadaan näin kompleksinen, näin laaja kokonaisuus hallituksi. Todella paljon perustuu yhdysvaltalaisiin viitekehyksiin, joita on aina Jenkkien puolustusvoimilta isoihin globaaleihin yhtiöihin, mutta koska niillä on rajattomat resurssit ja valtavasti jengiä, niin yleensä hallintamallitkin on ihan eri luokkaa kuin mihin suomalaisilla yhtiöillä tai organisaatioilla mitään järkeä lähtee. Niitä on tavallaan meidän olosuhteisiin mitoitettu malli, viitekehyksiä käytetty, kansainvälisiä, yksinkertaistettu, redusoitu, jäljelle jätetty järkevimmät, merkittävimmät asiat ja sitten otettu mukaan EU:n regulaatio. Ja siitä on syntynyt tämä hallintamalli. Toinen, mikä tähän on vaikuttanut paljon, niin tässä on vahvasti otettu vaikutteita cloud governancesta, joka on suurimmalle osalle organisaatioita pilvipalveluiden kautta jonkunlainen tuttu hallintamalli. Sillä erolla, että tämä ei ole ikään kuin tekninen siinä, missä cloud governance on enemmän tekninen. Miten sä sitten näet niin kuin yleisen markkinan, jos miettii, että minkälaisia hallintamalleja tällä hetkellä niin kuin organisaatiot hyödyntää ja poikkeako se paljonkin niin kuin tästä meidän niin kuin tavasta tai suosituksesta? Mä sanoisin, että siellä on aika paljon, voiko sanoa, oikeita elementtejä, koska nämähän ei ole mitään kryptisiä, nämä ei ole mitään mystisiä asioita. Nehän päivän selviä, että johdon pitää johtaa toimintaa tai tietoturvan pitää varmistaa tiedon turvallinen käsittely. Eli paljon oikeita asioita tehdään, mutta ehkä se mikä puuttuu on se, että näitä ei ajeta yhtä aikaa synkronista samaan suuntaan, vaan on ikään kuin yksittäisiä semmoisia aloitteita ja initiatiiveja, jotka etenee omaa tahtiin siellä täällä. Yes. Pureudutaan seuraavaksi jokaiseen tasoon hiukan tarkemmin. Saatte kaikki kuulijat lopuksi QR-koodin, mistä pystytte itse käydä katsomassa tarkemmin, mistä tässä meidän niin kuin hallintamallioppaassa on kyse. Mutta annetaan hiukan maistiaisia ja pohjustetaan vähän tarkemmin teemaan, että miten sitä tulisi lukea ja mitä siellä tulisi huomioida. Ja jos miettii niin kuin ensimmäistä strategista tasoa, eli päärooleja ja vastuita, niin mitä kaikkea niin kuin näette, että näistä tulisi huomioida ja toisaalta, että missä saatetaan mennä helposti metsään? Varmaan siinä metsään mennään. Jouni saa paikata mua, jos on eri näkemys, mutta mun fiilis on se, että metsään mennään siinä, että tekoäly tavallaan jätetään yhden osaston tai yhden roolin vastuuksi. Että kun tähän tekoälyyn nyt liittyy sähkö, niin tämän on pakko olla IT:tä jollain tapaa, että IT-päällikkö, otapa sinä nyt koppi tästä ja hoida meidät tekoälyfirmaksi. Ja se ei ihan niin toimi. Joo, kiitos Lenni kommentista. Asiahan on just näin, että me saadaan raksi ruutuun tosi helpolla, että jos meillä on tavoite, että otetaan tekoäly käyttöön, no se saadaan käyttöön tosi niin kuin nopeastikin, mutta saavutetaanko sillä mitään oikeaa, esimerkiksi tuottavuushyötyä tai muita tavoitteita, mitä on asetettu. Ja sitten nimenomaan se, että on läpi organisaation vaikuttava muutos, vaatii yhteispeliä. Tuossakin kun on listattu näitä toimintoja, niin on todella
sanotaan, että vaatii hyvää mielikuvitusta, että jos ajatellaan, että tekoäly on ainoastaan IT-murhe, että se on kaunis ajatus, mutta se ei valitettavasti toimi näin, jos me halutaan oikeasti vaikuttava muutos. Kyseessä on kuitenkin, jos me mietitään muutoksen laajuutta, niin monet on verrannut esimerkiksi pidemmän aikaa sitten teollistumiseen, mutta viimeisimpinä muutoksina esimerkiksi internetin yleistymiseen, niin siinä on jotain mittakaavaa siitä, että minkälaisen muutoksen äärellä me ollaan oikeasti. Miten sitten, ainakin itse kun katsoo tätä kuvaa, niin miettii, että se niin kuin johtaminen korostuu tosi paljon. Että kyllähän helppo on niin kuin jokaisen vaikka kopioida suoraan tästä ne vastuut ja roolit ja jatkossa toimikaan näin, mutta siitä huolimatta, mitä itsekin asiakaspalavereissa on ollut, niin koetaan, että kyllähän me niin kuin toimitaan näin, mutta me ei oikein saada mitään tuloksia aikaan. Niin onko siellä sitten sitä, että aliarvioidaan sitä aikaa, mikä tähän kuitenkin kuluu, tai mistä se teidän mielestä kiikastaa? Johtoryhmät on varmasti hyviä tietyllä tapaa priorisoimaan asioita silloin, kun joku asia on selkeä, konkreettinen ja sille on annettavissa arvo. Sitten tekoäly on kaikkea muuta kuin selkeä, konkreettinen ja sille ei ole annettavissa minkälaista arvoa, niin sen priorisointi on tosi vaikeaa. Se on niin monitahoinen kompleksinen asia, etenkin kun se etenee 2 kerroksessa, että on tämä hypepuoli, jossa on hirveä fear of missing out, että me jäädään nyt kilpailusta jälkeen, kun meillä ei ole uusinta jotain juttua tuolla käytössä. Ja sitten toisaalta siellä on se pinnan alla oleva ihan valtava virta, jossa tekoäly hiipii pikkuhiljaa joka puolelle työelämää. Niin tässä suunnistaminen tämmöisessä maastossa on vaan johtoryhmille tosi vaikeaa. Ja Janne sanoi tuossa aikaisemmin vielä myös sitä, että miten tämä on johtamiskysymys, niin mä ennen kaikkea ehkä itse painottaisin sitä, että kyseessähän on muutosjohtamisen haaste. On helppo ottaa palasia, helppo lähteä rakentamaan tekoälylähettiläitä, Center of Excellence ja muita komponentteja organisaatioon, mutta olennaista on se, että mikä vaikuttavuus niillä kyseisillä komponenteilla on, miten ne pelaa yhteen, mennäänkö me suunniteltua reittiä vai ollaanko me vaan ajelehtimassa virrassa, niin se on tosi iso kysymys tässä kokonaisuudessa. Ja tuossa tekoälyn koordinaatioryhmässä, niin kun mekin suositellaan, että siinä on mukana IT, HR, liiketoimintaa nyt ainakin. Ja monessa organisaatiossa onkin tänä päivänä näin. Kyllähän on niin kuin paljon muutosjohtamisoppaita, miten just precis näin suositellaan. Mutta sitten monessa paikassa se arki on kuitenkin sitä, että tehdään oman työn ohessa, ei ole välttämättä varattu resursseja ja sitten hommat ei kuitenkaan niin kuin etene niin kuin sillä kunnianhimolla, mitä ehkä niin kuin johdossa ollaan ajateltu. Siinä on varmaan mihin alussa taisit käyttää termiä aliarvioida. Niin siinä on varmasti sitä, että tavallaan yliarvioida oma kyky suunnitella tämmöisiä muutoksia, aliarvioida se työmäärä tai se haaste, mikä siinä on. Mutta toisaalta perinteisiä muutosjohtamisen haasteita kaikkiin löytyy ratkaisut. Pitää vaan varata sitä aikaa, selkeä roolitus ja selkeä semmoinen tahtotila, miksi tätä tehdään. Joo, jos miksi puuttuu, niin eihän sitten kukaan oikeastaan sitoudu yhtään mihinkään, että se pitäisi lähteä liikkeelle. Hyvä. Aika juoksee, niin mennään seuraavaan rakenneosaan, mikä on niin kuin riskienhallinta ja eettiset periaatteet. Ja yhteenkuvaan, kun tiivistettiin tämänkin anti, niin se mitä me nostetaan esiin, niin kuin agenttien riskiluokkaa, joita tulisi niin kuin miettiä, jotta se toiminta pysyisi ketteränä, että ne, mitkä ei ole niin kuin tietoturvan kannalta koeta suuriksi riskeiksi, että semmoiset kuitenkin etenisivät niin kuin smoothisti, ja toisaalta ne, mitkä on semmoisia, missä käsitellään yrityksen dataa ja agentit tekevät päätöksiä, niin näihin pitäisi suhtautua eri tavalla. Niin haluaisit sä, Jouni, avata tarkemmin, mistä tässä on kyse ja miksi tämä on tosi tärkeää? Voi pojat, päästään yhteen mun suosikkiaiheesta eli riskienhallintaan. Nimenomaisesti tämä on semmoinen, mitä pitäisi miettiä hyvin alusta lähtien jo, huomioida siinä tavassa, miten
organisaatiossa esimerkiksi agentteja kehitetään, otetaan käyttöön. Ne totta kai vaatii erilaisia reunaehtoja, erilaisia kontrolleita ja siinä on oikeasti aika niin kuin isoja eroja, että miten näihin pitäisi suhtautua. Se, että mulla on henkilökohtaisena agenttina joku kielenkääntäjä-agentti, niin siinä ei ole kauheasti riskejä, koska se menee kuitenkin mun kautta hyvin tyypillisesti. Mutta sitten otetaan joku täysin autonomisesti asiakkaalle vastaava, vaikka sähköpostiagentti, joka viestii ulospäin. Siinä on ihan valtavat riskit jo esimerkiksi yrityksen maineen kannalta ja vastausten laatuvaatimukset ja tuommoiset kontrollivaatimukset on aivan toista maata. Tuossa oli hyvä nosto nimenomaan toi riskit yritystä kohtaan tai organisaatiota kohtaan. Et se on sitten eri asia, mitä on yhteiskunnan määrittelemät riskit. Esimerkiksi EUn AI Act asettaa riskiluokkia tekoälyn käytölle, niin sitä ei saa sotkea tähän, mikä tässä meidän esimerkissä on esitetty, koska nämä on nimenomaan riskejä yrityksen omalle toiminnalle. Ja kyllä niitä kannattaa miettiä, eikä pelkästään agentteja, kuten tässä on kuvattu, minkä tyyppisiä eri agentteja voi olla missäkin riskiluokassa, vaan ihan kaikkea tekoälyn käyttöä. Mun mielestä kannattaa peilata sitä vasta, että millaisia riskejä se meille aiheuttaa. Ja just esimerkiksi mainehaitta, se on erittäin vakava asia, että se ei ole yhtään pieni riski. Toi oli mun mielestä erittäin oleellinen täydennys, että tämä taulukko, mikä nyt on näkyvissä, niin kyse on nimenomaan operatiivisesta riskienhallinnasta enemmän kuin AI-Actin vaatimuksista. Ja tuotaan varmasti niin kuin läpi organisaation selkeyttä, kun on selkeä niin kuin prosessi, että miten toimitaan, mitä saa tehdä itse, mihin pitää pyytää hyväksyntää muualta. Et tulee vähemmän niitä kysymysmerkkejä, mitä kuitenkin monissa organisaatioissa, monilla käyttäjillä tosi paljon teemaan liittyen. Tämä on oikeasti kaiken lisäksi aika yksinkertaista. Jouni rakastaa riskienhallintaa ja tällaista määrämuotoista työskentelyä. Sitten on paljon ihmisiä, jotka ei välttämättä tykkää semmoisesta, että se jotenkin hidastaa ja tekee elämästä kankeata. Mutta jos me mietitään, mitä tämä pohjimmiltaan on, niin silloin kun me ollaan määritetty, että tämmöinen vaikka avustava agentti tai henkilökohtainen generatiivisen tekoälyn työkalu, kuten Copilot tai ChatGPT, kun me ollaan määritetty, että nämä on matalan riskin työkaluja ja me ei niin kuin, rajoiteta oikein näitä, että tämä on ihan vaan meidän niin kuin, käyttöohjeiden ja vastuullisuusperiaatteiden mukaan saatte käyttää vapaasti mihin haluatte, niin sehän vapauttaa ihmiset tekemään innolla työtä uusilla työvälineillä, kun ei tarvitse murehtia asioista. Joo, siis mä olin nimenomaan täydentämässä tätä samaa Venniä, että kuinka monta kertaa ollaan kuultu se lause, että määrittäisipä jotkut reunaehdot tai näyttäisi suuntaa, niin tämä on nimenomaan sitä. Se vapauttaa sen luovuuden ja antaa niin kuin mandaatin ihmisille itse kehittää sitä oman työn sisältöä. Eli tekee työstä turvallista. Jep, näihin sanoihin niin mennään kolmanteen osa-alueeseen, mikä on kehitys- ja käyttömalli. Ja perehdytään tarkemmin siihen agentin elinkaareen, mikä ehkä muistuttaa paljon niin kuin työntekijän niin kuin työssäoloprosessia. Ja siellähän on paljon samanlaisia vaiheita, että tunnistetaan tarve ja tehdään päätöksiä ja viedään tuotantoasioita ja jatkuvaa seurantaa työtä, mitä niin kuin liittyy ihmistyöntekijöidenkin osalta. Niin haluaisitte, mitä ajatuksia teillä niin kuin herää tähän teemaan? Tämä on ihan mielenkiintoinen keskusteluaihe mun mielestä, että hallintamallissahan meillä on kuvattuna agentin elinkaarto tarkemmin, mutta tämä on niin kuin ajatusharjoituksena tosi valottava mun mielestä, että siellä on erittäin paljon yhtymäkohtia ihan tavallisen työntekijän niin kuin uraan yrityksessä. Ihan siitä lähtien, kun lähdetään rekrytoimaan ihmisiä organisaatioon, niin siellä on tosi monta semmoista niin kuin yhtymäpistettä, missä on aika suoria analogioita yhdistettävissä siihen. Ihan samalla tavalla kuin kognitiivista kapasiteettia lisätään, niin oli se agentti tai ihminen, niin yllättäen tästäkin löytyy paljon samoja katsontakantoja. Tuossa oli tänä aamuna itse asiassa luin
yksi mun työelämäidoleitani kirjoitti linkkarissa siitä, miten hän on luonut tämmöisen strategiasirpa-agentin oman työnsä tueksi, joka niin kuin tutkii yrityksen strategiaa, auttaa sparrailemaan siitä. Ne oli ehkä hieman semmoista tuskailua havaittavissa siitä, että millä prompteilla Sirpan saisi muistamaan kaiken, mitä olisi tarkoitus muistaa, että kun hänelle on annettu jo se aineisto, mutta hän ei aina ihan muista. Niin tämähän on ihan sama kuin, että me harjoitellaan oikeasti vastaanottaneen työntekijän kanssa, että hei, tuolta löytyy nuo tiedot, käytä niitä tietoja. Niin tässä on todella paljon samaa, mikä tulee ihan siitä, että agentit tekee ihan aidosti niitä kognitiivisia tehtäviä. Että tekoäly ei ole teko, se vaan tarkoittaa, että ihminen on tehnyt tämän ihan aidon älyn, joka tekee samoja tehtäviä kuin ihmiset. Miten sitten, jos miettii perinteistä niin kuin HR-prosessia, siellä on ehkä HR-asiantuntija, rekrytoiva esihenkilö, ehkä markkinointihenkilö auttaa muotoilemaan ilmoituksia. Niin jos miettii tällaista prosessia, mikä meillä on tässäkin nyt auki, mikä ehkä enemmän viittaa sinne niin kuin autonomisiin agentteihin tai eri tason agentteihin, mitä tämmöiset niin kuin omat assistentit, niin keitä ihmisiä niin kuin tällaisessa prosessissa sitten on mukana? Että onko se koordinaatioryhmä vai onko siellä niin kuin IT:tä enemmän vai miten te näette, että niin kuin, mikä tässä on dynamiikka? Tämä menee se, mitä mä käytin alussa esimerkkitarinana Lars Lisbeth. Niin Lars on havainnut se, että hän tarvitsee sinne nyt lisäkäsiparin niin kuin tekemään res-kontratyötä. Lisbeth johtajana esihenkilönä. Lisbeth voi miettiä sitä, että onko tämä tarve ihan aito. Niin kuin ensinnäkään, että onko se aito tarve vai pitäisikö Larsin nyt vaan suoriutua siitä työstä omin voimin. Sitten kun siitä tulee se signaali, että joo, kyllä meidän pitää nyt jotain tehdä, kun Larsin lomatkin lähestyy, niin sen jälkeen käydään läpi se, että mitä tämä maksaisi agentin tekemänä, mitä tämä maksaisi ihmisen tekemänä, mitkä hyödyt. Totta kai siellä tulee just, niin kuin on tämä esihenkilöpuoli, on HR miettimässä sitä. Sitten käytit esimerkkinä, että markkinointi auttaa esimerkiksi työpaikkailmoitusta, niin agentin kohdalla IT auttaa speksaamaan, että miten meidän ympäristössä, mitä kaikkea tämä vaatii, meidän ympäristöltä, mitä kaikkea tämä vaatii niin kuin tekemisen puolella. Eli siinä on todella paljon yhtäläisyyksiä ja samantyyppisiä asioita tehdään. Mutta ehkä siinä, että missä HR on aikaisemmin oppinut muotoilemaan työpaikkailmoituksia markkinoinnin kanssa tai teettämään soveltuvuusarviointeja ulkopuolisen yhteistyökumppanin kanssa, niin jatkossa sitten HR tekee IT:n kanssa yhteistyötä agentin speksauksesta ja sen jälkeen ulkopuolisen ohjelmistotoimittajan kanssa yhteistyötä agentin testaamisen suhteen. Miten sitten, kun ihmiset on monissa prosesseissa se pullonkaula, että odotetaan, että markkinointihenkilö saa nyt ilmoituksen pihalle tai tässä, että odotetaan, että IT pystyy speksaamaan reunaehtoja, millä ehdoilla tämä agentti voidaan viedä tuotantoon, niin miten niin kuin tekoälyn myötä päästäisiin pois näistä vai vähennettäisiin näitä pullonkauloja, ettei vaikka tekoälyn koordinaatioryhmäkin ruuhkautuisi, niin minkälaisia vinkkejä teillä on tähän? Mä oon aivan kamalan huono ihminen nyt. Mä antaisin nimittäin vinkiksi, että antakaa ruuhkautua. Nyt ei ole mikään hengenhätä. Näitä asioita ehtii tehdä. Kukaan ei ole jäämässä mistään mageesta ulos. Aikaa myöten näkee, mikä se oikea työllistävä vaikutus on. Koska nyt se, mikä ruuhkauttaa esimerkiksi koordinaatioryhmää tai tietoturvatietosuojaryhmiä, on se, että pitää tehdä paljon tekoälyyn liittyvää päätöksentekoa, selvitystyötä ja päätöksentekoa, joka on oikeasti kertaluontoista. Kun ne asiat on kerran otettu selvää, opittu, päätetty, niin ei tarvitse palata. Joo, ja oikeastaan tuosta niin kuin prosessien tai siis tämmöisestä, että koordinaatioryhmä ruuhkautuu, niin mä tykkään nostaa toisen suosikkiesimerkin, mitä kuulee jatkuvasti, tai olen kuullut viimeiset 20 vuotta IT-puolella, niin on se, että kun testit pyörii jatkuvasti ja mikään ei oikein valmistu tuotantoon asti, niin nimenomaan tässä tulee se, että se on ehkä parempi, jos se koordinaatioryhmä lainausmerkeissä ruuhkautuu, kuin se, että sitten se tuotannon rakennusvaihe ruuhkautuu ja mikään ei valmistu enää. Et
pidetään liikkuvien palasten määrä hallittavana. Ja voihan näissä päätöksenteossa niin ottaa tekoäly sinne mukaan, että ihminen tekee päätöksen, mutta tekoäly pureskelee ja sekin niin kuin varmasti nopeuttaa osaltaan tätä. Sitten se, mikä pitää myös muistaa, on se, että kun tämmöinen vaikka Larsille Res Contra-agentti on kerran hankittu, niin sen jälkeen se on käytössä niin kuin sekunneissa siitä, kun syntyy päätös. Ja se skaalautuu lainausmerkeissä loputtomiin. Eli se hyöty tulee myös sitä kautta. Jep. Hyvä. Mennään sitten viimeiseen osa-alueeseen, eli syvennytään tarkemmin tekniseen ja operatiiviseen hallintaan. Ja tähän liittyy alustat, tietolähtöt, valvontamekanismit ynnä muut. Niin nyt jos miettii Microsoftin uutta julkaisua, puhutaan Agent 365, niin onko tämä nyt esimerkki käytännöstä teknisestä operatiivisesta hallinnasta? Miten tämä liittyy aiheeseen? Mistä tässä on ylipäätänsä kyse, jos kuulijat ei tiedä? Lyhyesti Agent 365 käytännössä on, voisi sanoa, keskitetty rekisteri tai hallintanäkymä organisaation agenteista. Kyseessä on tosiaan aika tuore julkistus ja tämä on semmoinen, mikä tulee kehittymään voimakkaasti tulevien kuukausien aikana. Mutta tässä on tietty kantava ajatus, miten tämä ehkä kannattaa mieltää. Niin on se, että yhdestä hallintaportaalista olisi näkymä kaikkiin agentteihin, mahdollisesti niiden käyttömääriin, ongelmiin, kulutuspuoleen tämmöiseen. Toki mun täytyy rehellisyyden nimissä sanoa, että kaikki ei onnistu yhdestä näkymästä, eli se miten tämä rakentuu, niin tässäkin voi miettiä vaikka tietoturvapuolella paljon puhuttua sipuliperiaatetta, niin siellä on purvievit ja sensitivity labelit ja muut Entra ID taustalla, ne ei katoa mihinkään, mutta se miten tässä on Microsoftilla lähestytty asiaa, niin he on nähneet tarpeelliseksi, että täytyy olla jokin näkymä, mistä me tiedetään meidän organisaation agenttien tilanne. Ja mä olen ihan samaa mieltä, että tämä on täsmälääke siihen viidakkoon, minkä kanssa moni on tuskailtu. Tämä on oikeasti tosi mielenkiintoinen, vaikka tämä kuulostaa tekniseltä ja kuulostaa hallinnalta niin kuin detaljitasoasioita. Mä pidän tätä aika korkean tason asiana, jos tätä lähestyy sitä kautta, että tämä Agent 365 näkymänä on hyvin samanlainen kuin näkymä, jolla 365 ylläpitäjät hallinnoi ihmistyöntekijöitä. Melkein yksi yhteen samanlainen. Ja tämähän osoittaa ihan konkreettisesti sen, miten tekoäly ja ihmistyöntekijät, niihin pitäisi suhtautua samanlaisina toimijoina siellä meidän teknologiaympäristössä, meidän datan parissa, että niissä ei ole tavallaan eroja toisiinsa. Mutta tässä kuitenkin nähdään vaikka agenttien suorituskykyyn tai tietoturvan poikkeamiin, niin me ei vielä nähdä ihmisistä samaa, mutta onko ne trendit menossa myös tähän suuntaan, että ihmisiä niin kuin olisi samannäköistä näkymää. Kuitenkin Microsoft on puhunut paljon work-aikuista ja tällaisista termeistä, mitkä viittaa niin kuin tähän kehityksen menemisestä tähän suuntaan. Kyllä osittain mä olen ehkä vähän eri mieltä sunkaan siitä, että nähdäänkö me ihmisistä. Me ei ihan suoraan ehkä nähdä esimerkiksi, että tämä ihminen on näin tuottava. Etenkään EU:ssa me ei haluta seurata semmoista dataa ihmisistä. Mutta kyllähän me nähdään vaikka tietoturvan näkökulmasta, niin kyllähän me nähdään, että siellä on käyttäjällä jotain poikkeavaa toimintaa käynnissä. Ja silloin voidaan päätellä, että nyt tämä ei ole meidän oma työntekijä, että tämä on joku kaapannut tilin, tai voidaan päätellä, että nyt tämä on joku kiukuspäissään vahinkoa työnantajalle tekevä työntekijä, johon pitää puuttua välittömästi. Että on meillä tämmöisiä mekanismeja ollut kyllä. Sitten viittasit Work IQ:hun, joka on toinen Microsoftin viimeaikainen uudistus, oli Ignitis. Tänä syksynä lähinnä tunnin mittainen mainospuhe, mutta jos siihen on uskominen, niin me ollaan sen kohdalla tosi iso asia äärellä, että tekoälyhän muutti sen
että tietokoneiden kanssa vuorovaikutetaan luonnollisella kielellä. Eli mä voin ERPiltä kysyä asioita ihan selkosuomella, mitä ei ole aiemmin pystynyt tekemään. Nyt WorkIQ tuo tavallaan uuden tietokerroksen olemassa olevien työkalujen päälle, mikä vietä askeleen pidemmälle. Eli WorkIQn kautta tekoäly, Copilot, opettelee sitä, miten me ihmiset työskentelemme, miten me käytämme työvälineitä, miten me viestimme keskenämme ja pyrkii sitä kautta tulemaan proaktiivisesti mukaan meidän työhön. Kolikon kääntöpuolella tämähän tarkoittaa, että työntekijöistä kerätään yhä tarkempaa dataa, kuka käyttää mitä tiedostoa, mihin tarkoitukseen, lähettää kenelle, milloin, millaisia prosesseja, millainen varjohierarkia meillä täällä on. Miten kun se kehitys menee tähän suuntaan, ja alussa käytiin paljon sitä läpi, että tekoäly ei ole pelkästään IT-juttu, niin ehkä semmoinen, mikä tuli mieleen, niin keiden sitten tällaisessa tulisi olla mukana? Et jos nähdään agenttien niin kuin suorituskykyä ja määrää, niin onko tämä enemmän trendidataa, mitä pitäisi niin kuin koordinaatioryhmässä käydä läpi, tai keiden tästä pitäisi kiinnostua? Varmaan oikeastaan samoja ihmisten, jotka on kiinnostunut siitä, että mihin firman palkkakulut menee pohjimmiltaan. Totta kai siinä mielessä myös, että tämä on teknologian kustannuksiin, niin IT:llä on vähän erilainen rooli, kuin IT tarjoaa tavallaan jakelukanavan ja ajoalustan sille tekoälyn käytöllä. Tuolla on tullut hyvä kysymys linjoilta siitä, että jos jatkossa HR tekee yhteistyötä IT:n kanssa agentin speksauksessa ja kumppanin kanssa agentin testauksessa, miten estää, ettei HR muodostu pullonkaulaksi ja mikä on tarpeen tunnistaneen työntekijän Larsin rooli tässä. Mä en uskalla sanoa, että ratkaisuhan palkata lisää porukkaa HR:ään. Mieli tekisi sanoa niin, mutta tuohon ei ole oikeastaan mitään taikakeinoa. Mä tiedän, että se valitettava totuus tällä hetkellä on se, että HR tuntuu saavan yhä enemmän silppua ja sälää omalle pöydälle. Monessa paikkaa HR saa kaiken lisäksi vain ne ikävimmät, että muut tekee sitten ne kivat jutut. Ja nyt tähän on tullut uutena vielä tämä tekoäly, että kun tämäkin nyt kuuluu vähän niin kuin HR:n pöydälle, että ottakaa koppia, niin tähän ei löydy yhtä hopealuoti, joka ratkaisisi tämän. Uuden opiskelu, hyvien kumppaneiden käyttö, oikea yhteistyö, se johdon ihan aito tuki, ne auttaa kovasti tässä. Valitettavasti on johtoryhmiä, jossa nyökytellään ja ollaan sitä mieltä, että joo, me tuetaan kyllä, mutta sitten kun pitäisi jotain tehdä ja osallistua itse, niin ei löydykään enää vapaaehtoisia. Että sen johdon aito mukaan saaminen kyllä auttaa myös tuota pullonkaula-asiaa. Larsin rooli. Itse olen käyttänyt, kun olen palkannut uusia työntekijöitä, niin aina vertaiset on saanut haastatella rauhassa itsekseen, tutustua potentiaalisiin ehdokkaisiin, jotta löytyy hyvä matchi puolin ja toisin. Niin kyllä varmaan Lars ikään kuin tekoälyagentin loppukäyttäjänä tai työkaverina hyvinkin voi osallistua siihen käytettävyysnäkökulmasta ja treenausnäkökulmasta ja agentin tekemiseen. En voi Lenni olla enempää samaa mieltä tästä, että se liiketoiminnan rooli on aika iso tässä, että ketä se agentti pitäisi palvella, mitä sen pitäisi saavuttaa, niin siinä on valtavasti painoarvoa ja näkemystä sillä, kuka sitä arjessa tekee sitä työtä, ja sieltä se viisaus pitäisi tulla niihin agenttien rakentamisiin, use caseihin. Se, kuka sen teknisesti konfiguroi, kuka tekee eri porteilla eri hyväksyntäoperaatiot, niin se on sitä hallinnollista työtä. Mutta niin nimenomaan se, että saadaan hyödyllisiä agentteja ja lisäarvoa, niin se painottuu sitä, että täytyy saada myöskin se niin liiketoiminta mukaan tähän muutokseen. Ja tässä on vielä viittaan tuohon pullonkaula-asiat, kun johtoryhmän saa mukaan, niin johtoryhmäthän ylipäätään on tekoälyn kohdalla aika vaikeassa tilanteessa, kun heidän pitää osata yhtäkkiä sanottaa
firman strategiaa ja arvoja tavalla, joka on mahdollista konfiguroida tietokoneella. Että jos me lukee strategiassa, että asiakas on toiminnan keskiössä ja laatu on meille tärkeä asia, niin hirveän kiva, että on näin. Ja ihmistyöntekijät pystyy about arvioimaan, mitä se tarkoittaa heidän omassa toiminnassa. Mutta sitten kun me mennään tietokoneen puolelle ja tekoälyagentti alkaa tuottaa omasta mielestään sitä, että asiakas on keskiössä ja laatu on tärkeää, ja sitten tietokone kun alkaa priorisoida, että tarkoittaako tämä sitä, että hän vastaa puhelimeen mahdollisimman nopeasti ja pitää puhelut lyhyinä, vai sitä, että hän hoitaa hommat viimeisen päälle ihan sama kauan, kun siihen menee aikaa. Niin mistä sen tietää, ellei johtoryhmä ole sanottanut tätä oikein? Ja tämä ihan sama koskee sitä, mitä Jouni sanoit liiketoiminnan mukaan ottamisesta. Eli ei se ole yksin HR-vastuu speksata sitä agenttia, vaan kyllä liiketoiminnan ja Larsin pitää osaa myös kertoa niitä, että myyntireiskontrassa tavoitteissa onnistuminen tarkoittaa numeerisina arvoina tämmöistä ja tämmöistä asiaa. Tässä päästään taas siihen miksi-kysymyksen tärkeyteen. Tuossahan, jos sitä speksiä ei tule liiketoiminnasta, niin se miksi-kysymys katkeaa jo heti ensimmäisessä viestinvaihdossa, niin se on vaikea saada vaikuttava agentti sieltä pohjalta aikaiseksi. Jep. Nyt ollaan vikalla 10 minuutilla, niin koitetaan vetää hiukan yhteen tätä, mitä me ollaan tähän mennessä keskusteltu. Ennen sitä, jos nyt yhtään kuulija on sitä mieltä tuolla linjoilla, että nämä pojat on puhunut ihan järkeviä ja mekin niin haluttaisiin tuohon suuntaan viedä meidän tekemistä, niin mistä pitäisi lähteä liikkeelle ihan alkuun, jos lähtötilanne on se, että ollaan vielä tosi alkutekijöissä hallintamallien kanssa? Aivan ensimmäiseksi tämä on niin taas tämä mun näkökulma ylätason tarkastelun kautta, että ihan ensimmäiseksi johtoryhmälle kirkas yhteinen ymmärrys siitä, missä me ollaan tällä hetkellä. Ihan semmoinen rehellinen näkemys, että se, että sanotaan, että joo, me tiedetään mikä on Copilot, kyllä me ollaan niin kuin aika pitkällä tässä. Niin sitten kun kysyy johtoryhmältä, että no miten te itse käytätte Copilottia, niin ei meidän työssä, kun meillä on niin muista poikkeava työ, että kun tässä on niin paljon tätä sälää ja silppua. Okei, ette te ole siis toisin sanoen, että ette tiedä tekoälystä mitään. Niin tämä rehellinen keskustelu ja ymmärrys johtoryhmien kesken on se, mistä mun mielestä lähdetään liikkeelle. Vasta sen jälkeen aletaan miettiä, että tarvitaanko me hallintamallia vai ei. Niin varmaan riippuu, että mitkä ne tavoitteet on. Että jos on matalat tavoitteet, niin silloin riittää niin kuin hepposempikin tekeminen, mutta jos halutaan aidosti uudistua, niin sitten se tekeminen on myös erilaista ja se priorisoidaan eri tavalla. Viittaan siihen jäävuorikuvaan, joka oli aiemmin esityksessä, eli niin kauan kuin me ollaan pinnan yläpuolella. Eli me käytetään tämmöisiä tuotteistettuja valmiita työkaluja, kuten nämä Copilotilla tehtävät kevyt agentit, joita jokainen käyttäjä voi tehdä itse. Tai sitten GPT tai miksei Claude Coden Code, niin kauan kun me käytetään vain tämmöisiä ja ihminen kantaa vastuun niistä työkalujen tekemistä töistä, niin ei me silloin tarvita mitään raskaampia malleja. Ja siinä ei ole mitään pahaa, mutta silloin ei voi myöskään odottaa hirveän suuria tuloksia. Ja ehkä se ymmärrys on semmoinen, mikä jokainen tulkitsee eri tavalla, mutta semmoinen konkreettinen asia, mitä me ollaan meidän toimeksiannoissa tehty, niin ollaan speksattu se tekoälykoordinaatioryhmän tekeminen monesti uudestaan tai tuotu siihen uusia näkökulmia, tavoitteellisempaa otetta, milloin se on niin kuin ollut semmoinen lähtölaukaus sille tekemiselle. Ja sitten tässä on yksi ajatus, mitä lisäisin myöskin, niin puhutaan hallintamallista, niin siellä on oikeasti aika paljon tuttuja elementtejä. Jos mietitään esimerkiksi noita championeita tai muita tämmöisiä verkostoja, niin nämä on esimerkiksi tietoturvapuolella jonkun verran käytettyjä, niin tosi monihan näistä on semmoisia, että oikeasti kyse ei ole välttämättä täysin uusista elementeistä, vaan miten niitä käytetään, miten koordinoidaan ja miten se kokonaisuus liikkuu, niin se on se, mikä pitää miettiä kyllä. Jep. Hyvä. Sitten ihan loppuun, tuossa on QR-koodi nyt tällä hetkellä näyttöjaossa, niin
Tuolla pääsette lataamaan tuon oppaan teille. Sieltä löydätte vähän lisää ajatuksia, mitä voitte tämän webinaarin pohjalta jalostaa. Voitte vapaasti viedä niitä vinkkejä siellä käytäntöön. Ja tämä meidän opas kehittyy koko ajan, tulee uusia versioita. Et nyt se on tämän näköinen ja puolen vuoden päästä asiat on taas hiukan kehittynyt varmasti niin kuin siitä, niin lähinnä se tiedoksi. Sitten samalla niin ihan puhdas mainos tuosta meidän webinaarisarjasta, eli tämä nyt oli osa 1/3. Tässä on vielä 2 webinaaria tulossa tulevina perjantaina. Ja jos niin kuin jatkuva oppiminen, osaamisen kehittäminen kiinnostaa, niin silloin suosittelen ilmoittautumaan tuohon ensi viikon webinaariin, missä käsitellään roolipohjaista oppimista ja sopii ennen kaikkea HR:lle, IT:lle, tulee paljon kysymyksiä, että miten tätä Copilotinkaan pitäisi lähteä liikkeelle tai mitä pitäisi ottaa huomioon. Ja se haaste varmaan isossa kuvassa on siinä, että ne opit, mitä niin kuin perinteiset koulutukset tarjoaa, niin ei siirry sinne käytännön tasolle, että on enemmän tämmöisiä luentosalikoulutuksiin, niin katsotaan vähän silloin tarkemmin, että mitä se kädet saveen tarkoittaa niin kuin oppimis- ja koulutusmielessä. Että lämpimästi tervetuloa tuohon, ja tuohon löytyy ilmoittautumislinkki tuolta meidän nettisivuilta ja linkkarista. Mutta muussa tapauksessa me ollaan valmiita, lopetetaan muutama minuutti etuajassa, ja voi olla tämän jälkeen yhteydessä, mikäli tämä herätti, tai saa olla, toivotaan, että olette yhteydessä, mikäli tämä herätti ajatuksia. Ja tässä kohtaa mukavaa työpäivän jatkoa kaikille ja oikein mukavaa viikonloppua.